Tultiin kirppikselle. Hei, täällä olisi sädetä. Rollia metsähenkiä. Täällä olisi tällaista basiradiomusiikkia. Aika kuinka paljon. Ja Nalle uhi. Hei, tässä on tämmönen. Tämmönen. 70-luvulta suoraan. Siinä on ruma kello. Se on varmaan joku aikajuttu. Semmonen siis... Ei, kyllä se on vaan seinäkello. Tää on semmonen hierontasydeemi. Pelejä. Konsolipelejä. Kympillä. Elokuvia ja... Oi hitsi. 4 eurolla. Kiitolevy. Paljon tässä on? Tässä on varmaan joku 2 gigaa. Joo. 30 gigaa. Huitsu. Voi joku. Se on poliisihelikopteri. Suomalainen. Akkareita. Nakkia. Miltäs vuodelta? 88. Voi itse vielä. Vanhoja akuankkoja. 82. Se on tosi paljon näitä. 88. Ville-Juha Häkkinen on tilannut akuankkoa muutaman vuoden. DVD:itä. Leffoja, joo. Häppäämistä. Siinä on uunipelti jollekin, jos tarvii. Maksaa vaan 4,50. Siinä on kunnon levari. Siinä on kameroiden historia. Kasetteja.
83 vuodelta. Villasukkia, jumalista. Aika isoja nää on. Viisi ja puoli euroa. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tää.